Black tie. 1865. Prince of Wales Edward VII halusi, että hänelle tehdään katkaistu frakki, eli lyhyt frakki, eli ensimmäinen smokkitakki. Ja tästä muodostuikin yli 100 vuodeksi miesten ainoa iltapukeutuminen. Vielä 70-luvun, 80-luvun vaihteessa Englannissa ainoa virallinen miesten iltapuku oli smokki, jota käytettiin aina kello 18 jälkeen. Kun mentiin dinnerille, aina smokissa. Olisi hyvä. Black tie, eli suomeksi tumma puku, tarkoittaa smokkia. Nyt kohta käännetään kuvaa. Joko musta smokki, yleensä on picklabel, voi olla myös saalikaulus, tai sitten ihana valkoinen dinner jacket, joka kuuluu myös smokkiin. Tai toinen vaihtoehto on, kuten suomeksi sanotaan, tumma puku, joka tarkoittaa hyvin tummaa sinistä, mielellään yönsinistä, tai erittäin tummaa grafiitin harmaata pukua, ei mustaa. Tummansininen, erittäin tumma harmaa käy aina, jos on kutsussa black tie tai tumma puku. Sorry. Kun puhutaan smokki, niin meillä on ihan samalla tavalla myös tummassa puvussa, niin on tuplamansetti paita kalvosinnapeilla. Smokin kanssa aina rusetti, smokkivyö. Tietysti voi tehdä myös smokkiliivin, jota nyt on mittana tehty muutamille ja siitä tulee aika kiva. Samalla tavalla tumman puvun kanssa puetaan tuplamansetti paita, juhlava solmio, ja jos ollaan tummassa puvussa, niin silloin laitetaan vain valkoinen taskuliina viivana. No mitä laitetaan jalkaan smokin tai tumman puvun kanssa, kun koodi on black tie? Joko lakerikengät, hyvin kiillotetut mustat Oxfordit, jotka on yhdestä nahasta valmistetut, eli ei saumaa kärjen päällä. Tai samettikengät, Bowhillet, Elliotin, Prince Albertit. Kaikki nämä käy. Ei kelloa, tai jos välttämättä haluat, niin sen pitää olla todella ohut juhlakello. Mutta mieluummin älä laita kelloa. Toivottavasti bileissä on niin hauskaa, ettei tarvitse katsoa kelloa.